sitten. Kalpa yhteen yhteen. Se tulee sinulle, herra Rantanen. Kiitos. En ole Jani Alkio, mutta siis kyllähän voin kuvitella, miten hieno tämmöistä maali on sellaista. Mutta katsotaan ensiksi tätä. Osa tätä Tapparan vähän huonoa erää kuvastaa muun muassa Kristian Kuuselan ratkaisu tässä. Olisi mahdollisuus lähteä vastaiskuun. Hän on tehnyt noista maaleja historiassa. Ei saa edes niinku tavallaan kiekkoa haltu. Se viedään lavasta saman tien. Ja sieltä Lyytinen avaa ykkösellä aivan loistavasti Myttyselle, joka tuntuu ajautuvan tilanteeseen, joka ei oikein kunnolla edes ole maalintakopaikka. Sitten tulee SM-liiga-historian hienoin spinoraama. En mä ainakaan muista finaalisarjoista niin kuin ihan hetkeen tällaista. No ei ainakaan Kalpa ja Tapparan välisessä Game 2 ole tavallaan se tullut. Ei, eikä todennäköisesti tuukkaan kyllä, eikä koko sarjassa tuu, koska tämä vaikka kuinka monta kertaa treeneissä yrittäisi, niin kerran sarasta korkeintaan se voi edes mennä, vaikka ei siinä olisi vastustajan pakki häiritsemässä. Kalpa sai tästä maalista hillittömät määrät lisää energiaa. Se näkyi heti kaukalossa.